Ja tervetuloa uuden videon pariin pitkästä aikaa. Nyt on motivaatiotauko pidetty ja jos tässä katsotaan reissu ollaan lähdössä, niin josko tästä jonkinnäköisen reissuvideon tekis. Nyt ollaankin Länsisatamassa jonossa. Just ajettiin tänne Eckerölainin terminaaliin ja liput jo tuossa näytettiin, ajettiin kaistalle 101 odottamaan laivaan pääsyä, joka lähtee tästä 3 kohti Tallinnaa. Ja nythän on juhannus, aatonaaatto ja tarkoitus mennä viettää juhannusta tonne Latvian puolelle sinne Tuja-kämppinkiin, niin laitetaan tästä sitten videota pitkästä aikaa. Ja meillähän on täällä autossa kaikkea uutta ja hienoa. Tadaa! Mitäs Tanja täältä? Ensimmäinen video, jolla esiintyy meidän uusi Mr. Presley, meidän Elvis. Niin, se on vähän nyt Elvis ei nyt kerkeä. Elvis ei kerkeä nyt, ihmettelen, mutta Luna kerkeis. No tuvä. No niin, sano Luna moi tonne. Niin, pitkästä aikaa olettu sinä. Niin. No mitäs sinä siellä? Joo, mitäs Elvis oli nyt siis? 17 viikkoa. Niin, 17 viikkoa ja se on ollut meillä jo. No sehän tuli 14 viikkoa. Niin. 14 viikkoa. Niin, eli mitäs tuo nyt huutaa polkupyörä? No kuukauden se on ollut, reilu kuukauden. Niin. Reilu kuukauden meillä pyörinyt. Ollaan muutama reissukin tällä autolla keritty tekemään. Se on vetänyt, ehkä olette Instasta huomannut, se on tämän räjäyttänyt pari kertaa ja nyt on sitten ensimmäinen tällainen ulkomaanreissu edessä. Mitä sä oot Luna mieltä sun uudesta kaverista? Aha, mieltä. Mutta, ja Elviskin hän on Bostonin terrieri. Ja niin, uutta myös, niin täällä on nyt, eihän täällä voi pitää noita mattoja, mitkä on ne oikeat asuntoauton nämä, mikä tuli täällä mukana matot, vaan Tanja hommasi tuollaiset hienot räsymatot tänne ja vähän mukavampi, koska koiranpentu. Elvis, menikö se syömään? Onko tää nyt ihanat matot nyt? Älä esittele niitä mattoja, se alkaa repii niitä sille. Tuut sä näyttää, että mitä sulle kuuluu. Joo, mutta odotellaan tässä nyt laivaan pääsyä. Juhannussää on perinteinen, nyt alkaa vettä sataa. Ei hellettä ei ole luvassa. Ja sitten mennään tuonne laivaan. Nonni. Mitä se nyt? Pölässu. Anna paperia. Mä sanoin, että mä laittaa tätä, että tää on paskanen ennen kuin mä pääsen ihmisten ilmoille. Pyyhki noi sapuskat tähän mun hamees. Jaa, sellaista. Pieruverkkareissa pitäisi vaan liikkua. Vai mitä Eltsu? Se on sellaista, mutta joo, meillä on tuolla kärrykin takana, siis ei mitään peräkärryä, vaan koirakärry, niin me otetaan koirat laivaan sinne ja pyörät on takana ja katsotaan nyt, oliko tää 17.30 Tallinnassa, niin sitten siitä lähdetään valumaan alaspäin, mutta otellaan tässä hetki, kun päästään laivaan ja jatkellaan kuvauksia. Tukevasti istutaan täällä autossa, ihmetellään. Kerrankin ollaan täysin rekkojen keskellä. Ei vissiin ihan heti ekana ajeta täältä Eckerölainilta ulos. 3. kerros. Ja nyt mennään etsimään sitten kaasutankkauspiste. Mennään etsimään kaasutankkauspiste tosta noin ja pannaan LPGtä 30 litraa pullo täyteen ensimmäistä kertaa. Voidaan siihen palata vielä myöhemmin tällä videolla, mutta etsitään tuosta Tallinnasta jostain se ja sitten pitää käydä jossain vielä vähän ruokakaupassa ja sitten tästä on 260 kilometriä ajoakin. Mutta ei me varmaan tänään nyt ajeta sinne, tai ei mennäkään sinne Tujaan, vaan mennään johonkin puskaparkkiin yöksi. Joo,
laivasta ajettiin vartti sit ulos ja ollaan päästy parisataa metriä. Koska täällähän on kovat juhannusruuhkat. No ei täällä vielä ole juhannus, täällä on vasta ensi viikolla juhannus, mutta laiva oli aivan täys autoja ja viimeistä senttiä myöten, niin sitten kun se tähän iltaruuhkaan muutenkin purkautuu, niin täällähän ollaan ja jumitetaan. No onneksi ei ole kiire mihinkään. Ja sateiselta Pärny-maantieltä on kyllä sateista. No se kaasun tankkaus ei tuossa ensimmäisessä paikassa onnistunut. Mä en tiedä, se ei mun korttia jostain syystä hyväksynyt. En tiedä mitä sössin. No tässä toisessa paikassa sitten onnistui, mutta ei jaksanut kuvata, kun oli tällaista vesisadetta, reipasta vesisadetta, mutta nyt on sitten kaasutankkipulloa 24 litraa sinne meni. Ja mitäs se maksoi? 86 senttiä litra. Mutta me ajetaan tuonne kohti Pärnytä ja katsotaan joku puskaparkki. Me ei nyt vielä tänään ajeta tonne Tujaa asti. Astuitko? Tultiin tähän Pärnyyn. Pärnyn keskustasta varmaan kilometri vielä alemmas, niin hieno joenrantapaikka, hieno koirapuisto, mutta kun ei ollut kameraa mukana, niin silloinhan ne riehu tuolla vaikka kuinka paljon, siellä sataa vettä sen verran ja tästä ei nyt näe. Katsotaan pystyykö aamulla kuvaa. Huomenna mennään sinne Tujaa, iltateet. Tää kattoo toi vessan kasetista siinä, missä on se ilmausnipa. Sitä kävitte nyt tuo sateessa kuvata, niin toi vessa haisi miltä? Käkälle. Vessa haisi hyvälle, niin se on jotenkin, sieltä on haisiko ulkohuussi, sieltä on se jousi vissiin karannut joskus ja en tiedä onko viime kerralla karannut, kun on huudellut liian jämäkästi. Niin. Tää huomenna katsossa siellä leirintäalueella on mulla toinen kasetti tuolla, ei sinänsä mitään väliä. Joo, nyt iltateet lärviin ja onko iltariahumiset? No mene sitten. Huomenta, se olisi juhannusaatto, eiks niin? Täällä Pärnyssä ollaan. Tosiaan eilen tultiin 100 kilsaa Tallinnan satamasta ja jäätiin vielä tähän yöksi tästä mitä 80 kilometriä, 70 kilometriä Latvian rajalle ja siitä sitten se muutama 40 kilometriä sinne Tujaa, mihin mennään sitten viettää juhannusta. Koko yö ripsakkaasti sateli. Me juodaan tässä nyt aamukahvit ja sitten lähdetään puskee sinne karavanareitten mekkaa eli Superalkoon. Meillä on alennuskorttikin sinne, niin sinne, mutta kivan näköinen paikka. Mä lähden tuossa koirien kanssa kohta lenkille. Niin. Tien päälle päästiin, kellohan 9 vasta, niin kohdehan on siis tonne Tujaan päin mennään, mutta pysähdymme yllätys tuossa Superalkossa hakee muutaman juhannusjuissin ja meillähän on sinne Kelakaardi alennuskortti, eli karavanarikortillahan sieltä saa ihan alennustakin, niin eihän siitä voi ohi ajaa. Huimat 2%, joo. Sadekin loppu, niin ehkä se tästä selkeä sitten. On vihreätä ja märkää. Mukavaa ajella. Ja Mersussakin syttyi valo, mutta onneksi on tällä kertaa AdBlue-valo, niin laitetaan tosta, kun tulee joku hyvä huoltskari sille, ettei tarvitse hirveästi poiketa, niin lirutetaan se sitten täyteen. Siellä on Superalkossa nyt käyty. Kuitti, jos ei muuta, niin haluan näyttää teille tämän kuitin, niin kuitti on ainakin pitkä. Oikeesti emme varmaan näin paljon ihan ostettu, mutta... Se sun karavanan alennusti, mä katsoin, että ensin on lyöty tuotteet, sitten on miinustettu ne tuotteet ja sitten on lyöty uudestaan. Sun olisi pitänyt näyttää se niin. Että vinkkinä muille. Niin, en tiedä kuulitteko, mutta Tanian vinkki tässä muille, eli kun en näyttänyt sitä karavanarikorttia heti alkuunsa, niin
kassa joutui tekemään vähän ekstra työtä. Eli eka se on löynyt normihinnalla, sitten se on miinustanut kaikki, sitten ne on löyty kaikki uudestaan sillä mittavalla -2% alennuksella. Ja kuitista tuli pidempikö vessapaperirulla. Joo, muutama salkku olutta, vähän viiniä, hinta on puolet Suomesta. Joo, nyt lähdetään. Joo, tällainen paikka. Pikkasen tuulee vielä, en tiedä. Aika paljon on tuolla tyhjää. Tuossa viikolla kun kattelin, niin kaikki paikat oli niinku täys, mutta onks tää sää sit saanut? Vieläkin tuulee, mutta nyt on kyllä lämmin. Vai onko? Aamukahvit on ulkona juotu. Herrasväki menee vielä vai päiväunille, aamupäiväunille vai? Kuorsaat sä siinä? Haloo. Joo. Nyt pitää mennä ottaa noi fillarit tuolta takaa pois ja sitten mä katon saanko mä korjattua sen toisen kasetin. Mä näytän mitä siinä oli vikana, taisin siitä eilen puhua. Siis tuo vessankasetti. Mennään kattoo. Mukava oli juoda aamukahvit tuossa. Vähän vielä tuulee. Siellä on superalko-ostokset kotiin. Ja sitten fillarit ja peräkärry. Mutta kaivetaan itse asiassa noin fillarit tuolta nyt ekana. Noin. Nyt on pyörät ulkona. Se on muutama minuutti kun menee, saa ton paketin kasaan. Joo, mutta siis tällainen vika. Katsotaan. Eli tässähän kasetissa on tää ilmausnappi, millä kun tyhjennetään, niin tuosta saa sinne ilmaa, eli se tavara tulee ulos tuolta helpommin. Niin täällä on se jousi johonkin hävinnyt, kadonnut, poikki tai mitä siellä onkaan. Pitää avata tuo katto. On likaiset vanteet, saa elee kärrypolkuja ja muka eilähän kävi sellainen kiva juttu, että autoalla oli kohtuu paljon vettä. Käytiin tän suihkussa ja mulla oli jäänyt se tyhjennysnappi auki, ennen kuin tultiin tänne leiritalueelle, niin tyhjensin sinne ajokaivoon noi harmaavedet ja sittenhän se siinä hässäkässä ei ollut en ollut laittanut sitä kiinni, niin meni suihkuun, niin vedet valu tonne autolle ja naapuri tulee koputtaa oveen, että teiltä taitaa valuu harmaat vedet pihalle, mutta sellaista se on. Välillä ne unohtuu. Onneksi se nyt oli pelkkää suihkuvettä, mutta noloo. Aina on jotain. Joo, mutta katsotaan saadaanko me. Joo, lähti. Eli tossahan noin, en tiedä näkyykö tässä valossa noin nuolet. Tarvii kyllä 2 kättä, että lähtee. Noin. Ja tämähän kannattaa siis huuhdella eka ennen kuin alkaa pelleilee tämän kanssa. Se on tyhjä. Se on mennyt. Se on jonkun mukana mennyt tosta. Mennyt tonne likaviemäriin. Siellähän varmaan pitäisi olla joku kumitiivistekin, koska muutenhan toi vetää se vedet. Joo, no ehkä näitä myydään varaosina, koska täällähän ei ole
Nyt ollaan pyöräilemässä tässä Tujan keskustassa. Täällähän on oikein 2 kauppaakin. Joku kirppis, kioski ja kauppa oli tossa. Tujas bibliotek. Käytiin kattoo tuollaista yhtä, että olisi päässyt tuohon rannalle ajeleen, mutta siinä olisi ollut perkelemmoiset portaat ja Tanja huutaa, että vauhtia. Ja meri on tossa ihan alla. Siinä olisi pitänyt päästä ajeleen, mutta kun ei tästä nyt pääse. Tää on joku 5-6 kilometriä tosta Tujan campingista. Aika monta camping- ja free camping-aluetta tässä matkalla oli tän merenrannalla. Vaihdettiin vetokuskia, niin Tanja vetää. Kuka on kyydissä? Lunalle puhuu, että kuka on kyydissä. Vähän näyttäisi ilma siltä, että saattaisi alkaa ripsiä vettä tuolta. Se lupasi kyllä, että pari tuntia saattaa vähän ripsiä, niin pitää ottaa, kun tuossa on hölskypottuja, kalaa ja sieniä ja rilliä, niin otetaan toi markiisi kuitenkin sit suojaksi. Ja senhän on tässä helppoa, löytyy tuulen kaukosäätö. Painetaan nappia ja se tulee sieltä. Kaukosäädöllä. Joo, melkein kerkesin rillata ennen kuin alkoi sataa, mutta onneksi laitoin nyt tän markiisin, niin siellä lohet ja sienet rillaantuu ja loppu se auringonpaistekin, mutta saa nähdä pitääkö säätiedotus paikkansa, että parin tunnin päästä pitäisi päästä taas aurinko. Aamupalat syöty ja sunnuntaipäivä täällä näin alkaa olemaan jo 10 kello. Lähtövalmistelu ja kun lähdetään tuonne Pärnuiseen, ei jäädä varmaan täksi päiväksi, tai ei jäädäkään tähän näin, mutta mun piti näyttää toi kaasuhomma, niin nythän me ollaan oltu sähköissä täällä 2 päivää ja kyllä mutta täällä on tää Mopekan mittari ja mulla on tossa nyt vihreässä, eli vasemmalla puolella on toi tankkikaasupullo ja sitten oikealla puolella on toi Normi Suomi-pullo. Tää on kyllä kätevä tää ylimääräinen mittari, millä näkee. Ei tarvitse kännykkääpistä kattoo, että mitä on tankkipullossa kaasua, niin mä sen takia nyt vaan katsoin, kun irrotetaan sähköstä, että katsotaan paljon sitä sitten prosentteina tai litroissa menee. Litroissa menee, ensin ollaan puskassa taas. Mennään tuolta ulkoa katsoa tankkipullo. Tosiaan eka reissuun nyt päällä se.
täällä se sitten mukana. Tostahan mä teinkin jo videon tosta mopekanturista keväällä. Siinä oli se voin linkata tohon sen mitä tein, mutta katsotaan. Täällä on vähän lämmin. Elikkä tossa mulla on täyttö, porasin reijän vaan tohon ja letku tulee sitten tuolta noin. Ja pullo on itse tässä näin. Ja tämähän on vaan kahdella. Tää väliletku vaan kiinni tohon noin, niin siitähän se sitten menee. Elikkä ihan periaatteessa samalla lailla kun laittaisi tollasen Suomi-pullon kiinni, niin tää on 30 litraa, mutta tänne menee 24 litraa kaasua, koska siinä on sitten se vara. Ja tuossa on automaattitäyttö, eli sitten jos tai kun tossakin kun täytin sen tuossa Viron puolella, niin eipä sitten se lappas siihen 24 litraa, niin automaattisesti sammutti se. Pitää vielä tuo kiinnitys, mä en kerinnyt, mä laitan sen vielä sit tosta pohjasta kiinni, niin sit se on kiinteä asennus ja sit sen saa kuitenkin pois, kun ei tällä nyt Suomessa tee sitten mitään. Koska Suomesta ei sitä kaasua saa. Mopekanturit on tosiaan noissa molemmissa pulloissa ja varsinkin tuossa tankkikaasupullossahan se on kyllä hyvä, että näkee sitten mitä on. Toki täällä on automaattinen pullonvaihtaja myös, että nähdään se sitten kun se tyhjenee tosta, niin tossa syttyisi punainen valo. Mutta nyt siellä on tosiaan 20 litraa, 94%. Ja Suomi-pullossa on toi puolet käytännössä. Mutta penssi ollaan vielä puskassa, sit pikkasen menee, kun on sen verran viileitä. Ja sitten mä vielä tankkaan sen täyteen. Huomenna ennen kuin mennään laivaan, niin on sitten Suomeen täyspullo. Ja sitten kun lähdetään elokuussa reissuun, niin kiva lähteä täydellä tankkipullolla. Niin ei tarvi heti alkaa etsiä sitä kaasun tankkausta, eikä taas sitä. Se oli jo sellaista farssia tulomatkalla. Tulomatkalla, kun oltiin. Etittiinkö tosiaan, kun eka ei kortti käynyt jostain syystä. No, toisessa se olikin sitten halvempaa. Joo, mutta nyt Kempsan tyhjennys ja on the road. Tultiin Pärny. Se 80 kilometriä tuosta Tujasta tänne ja jätettiin auto sinne tonne joen varteen, missä oli viimeksi. Mentiin tonne Tujaa, siellä on hyvä paikka. Sitten on pari kilometriä tähän Pärnyn keskustaan, niin lähdettiin pyörillä. Nyt on koirat jäi kyllä autoa. Sinne alkoi tuleekin jo siihen autoja enemmän. Tää on aika uusi silta. Tää näyttää tosi uudelta, en ole ikinä mennytkään. Kaunis ilma, 18 lämmintä. Taillas tonne Pärnyn keskustaan tästä. Monelle tuttu Pärnyn kävelykatu. Mennään tonne päin. Ei ole hirveästi porukkaa täällä. Jaha, tultiin tähän Pärnyn Räntäboulevardille. Sinne vaan. Sinne. Rannaplan Beach. On hienoa hiekkaa. Ei ole vaan parikymmentä lämmintä. Niin. Tällaisia norsuja. Хочешь на горку? Пойдем. Пойдем на горку.
On kyllä kiva kesäkaupunki. Täällähän on pirun hyvät pyöräilyreititkin. On panostettu oikein. Tää on kyllä hieno puskaparkki. Tultiin tähän joen rannalle, otettiin ihan tuolit ja ihmettelee tähän maailman menoa. Aurinkokin alkoi paistaa. Tuolla on kaukana näkyy se silta, mistä mentiin äsken fillareilla. Tässä pari alekukkia ja kohta rillilämpöiseksi. Ei huono puskaparkki. Tuossa sillan vieressä oli parkki 20 €, 24 tuntia ja tää on free sit tässä. Joo, mutta jos teillä on koiria mukana ja tästä olette menossa ohi, niin tähän kyllä kannattaa pysähtyä. Varmaan talloittaa. Eli nyt tultiin tuolta kaupungilta takaisin ja tossa on tosiaan se matkaparkki. Kaupunki on tuolla, pari kilometriä fillaroitu ja tässä on 2 todella kivaa koirapuistoa tämän matkaparkin vieressä. Tai vapaa-parkki ja tuossa on mukava istuskella tuolilla, penkillä. Tulette. Eiks täällä? Täällä. Aina vaan toi vesijetti vähän nyt häiritsee meidän puskailua tässä näin. Tässä sitä istutaan Finlandia kyydissä Eckerölainilla ja odotellaan, että pari minuuttia niin päästään ajaa laivasta ulos. Alkaa tääkin reissu ole taputeltu. Aamulla lähdettiin Pärnystä ja eipä siinä nyt tullut mitään oikeastaan kuvattu, kun suora tie, kun ajaa Tallinnaan se 130 kilometriä. Nyt ei ole edes Tallinnan kaupungissakaan ruuhkaa, kun siellä onkin juhannusaatto vai juhannuspäivä tänään. Mutta tällainen reissu. Tuolla on noi sankarit siellä Tanian jaloissa ja tässä on tää yksi sankari. Vetelee pepsiä tässä, mutta katsotaan nyt, pitkästä aikaa tuli tää video kuvattua, että koska jaksaa, Tania haluaisi pitää livejä, no ei, koska jaksaa taas, jos on jotain, niin kuvata, mutta se on varmaan moro seuraava video. Heippa!